Heidi oli lukion viimeisellä luokalla. Kuten suurin osa lukiokavereista, Heidikään ei ollut osannut päättää, mitä ryhtyisi opiskelemaan lukion jälkeen. Vaihtoehtoja oli niin monta. Hän tiesi vain, että hän tykkäsi luoda asioita, kuviksen tunnit olivat kivoja ja matikkakin oli välillä ihan kivaa. Eräänä päivänä kuviksen tunnit oli siirretty tietokoneluokkaan ja tunnille oli tullut kuviksen maikan tuttu Heikki kertomaan jostain. Heikki vaikutti tosi innostuneelta kaverilta ja Heidi halusi kuunnella tarkemmin. Heikki tuli jostain ammattikorkeakoulusta. Hän kysyi, kuka osaa koodata tietokoneella. Heidi ei ainakaan osannut, joten hän ei viitannut. Heikki sanoi, että tunnin päästä te kaikki osaatte, ainakin perusteet. Heikki pyysi kaikkia menemään osoitteeseen code.org ja aloittamaan koodaamisen. Heidi oli vaikuttunut. Vautsi, miten helppoa ja kivaa. Tietokoneen sai noin helposti tottelemaan itseään ja sai hienon näköisiä juttuja aikaiseksi. Heikki oli jättänyt esitteen ammattikorkeakoulustaan kaikille. Heidi päätti, että hän hakee ammattikorkeakouluun opiskelemaan digitaalisten palveluiden tuotantoa. Myös moni Heidin kaveri innostui. Kirjoitusten jälkeen ammattikorkeakoulun pääsykokeissa kysyttiin, mikä on Heidin intohimo. Heidi kertoi innoissaan ideastaan, jonka hän oli saanut edellisenä syksynä kaverinsa kanssa. Hän haluaisi tehdä palvelun, josta ihmiset voisivat ostaa vaatteita suoraan muotiblogaajien blogeista klikkaamalla vaatteita. Heidin innostus oli välittynyt pääsykokeessa ja hän pääsi sisään. Syksyllä tuli aika aloittaa opinnot ammattikorkeakoulussa. Heidiä jännitti tosi paljon. Pärjäisikö hän täällä ja pitäisikö hän täällä kuitenkin vain koodata ja osaisiko hän sitä? Ensimmäisen viikon jälkeen alkoi Heidin ensimmäinen varsinainen kurssi. Sen nimi oli Ensimmäinen digitaalinen palveluni, 2 opintopistettä. Heidi ihmetteli, miten hän voisi muka toteuttaa jo digitaalisen palvelun. Kurssia pitänyt Heikki sanoi, että ei hätää, minä näytän. Vautsi! Heidi ajatteli, että hän tekee jonkun kivan muotisovelluksen. Oli sovittu, että kurssin puolivälissä opiskelijat vaihtavat sovellusta jonkun toisen kanssa, niin että sovelluksen alkuperäisestä kehittäjästä tulee asiakas omalle sovellukselleen ja vastaavasti hän ottaa toisen sovelluksen jatkokehitykseen. Varsinkin kurssin toisella osalla syntyi vilkasta keskustelua ja väittelyä eri ratkaisuista. Ihmiset kertoivat omien ratkaisujensa hyvistä puolista. Heidikin oli hionnut pitkään, että saisi muotianimaatiossaan vaatteet vaihtumaan sujuvasti. Heikki halusikin, että Heidi esittelisi myös muille keksimäänsä teknistä ratkaisua. Heidi halusi tietää lisää ohjelmoinnista. Miten hän voisi toteuttaa tällaisen muotipalvelun jollain oikealla kielellä ja saisi sen oikeasti liveksi tuhansille käyttäjille nettiin ja puhelimiin. Ensimmäisen vuoden aikana Heidi ahmi ohjelmoinnin peruskursseja, joilla hän sai syvempää ymmärrystä Scratchille rakentamansa ohjelman toiminnasta. Kursseilla käsiteltiin harjoitusten kautta peruskäsitteet, tietokannat, tietorakenteet, Linuxin perusteet ja palvelimet, web-ohjelmointi sekä lyhyesti mobiili- ja peliohjelmointi. Vuoden lopuksi Heidi oli hakenut ja hänet oli valittu Heikin ohjaamaan opiskelijaryhmään, johon kuului 20 muutakin opiskelijaa eri vuosikursseilta. Heidiä kiinnosti Heikin ryhmä erityisesti, koska Heikki oli niin innostunut ja koska Heikki osasi tehdä 3D-mallinnusta, jota voisi hyödyntää muotipalvelussa. Toisen vuoden syksy jännitti Heidiä melkein yhtä paljon kuin ensimmäinen. Hän tiesi vain, että syksy alkaisi viikon mittaisella bootcamp-leirillä, jossa hän yhdessä Heikin ja muiden opiskelijoiden kanssa suunnittelisi tulevan vuoden opintonsa. Heidi ei tiennyt yhtään, mikä häntä odottaisi. Leirillä oli paikalla paitsi digitaalisten palveluiden opiskelijoita, myös liiketaloutta, matkailua, ravintola-alaa sekä yrittäjyyttä opiskelevia opiskelijoita.
Heidi oli etukäteen vastannut kyselyyn, jossa kysyttiin, mistä hän oli kiinnostunut ja mitä hän osaa tai haluaa opetella lisää. Heidi oli vastannut, että häntä kiinnostaa vaateala ja erityisesti muoti, ja että hän osaa ohjelmoida ja haluaa opetella lisää web- ja mobiiliohjelmointia. Tämän perusteella Heikki ohjasi Heidin leirillä samaan luokkaan 8 muun opiskelijan kanssa. 2 heistä Heidi tunsi edelliseltä vuodelta. Heikki alusti lyhyesti, että teitä kaikkia kiinnostaa muoti, mutta muuten teillä on hyvin erilaiset taustat. Heikki sanoi vielä lähtiessään, että ensimmäisen päivän aikana toivoisimme, että suunnittelisitte minkälaisen muotialan palvelun haluaisitte toteuttaa ja mitä te kaikki omalta osaltanne tekisitte palvelun toteuttamiseksi. Liiketalouden opiskelijoilla oli villejä ideoita ties mistä, ja Heidikin innostui heidän ajatuksistaan. Ideana oli toteuttaa vaatteiden unelmointiprosessin digitalisointi uudenlaisena digitaalisena palveluna. Heidi tulisi toteuttamaan yhdessä muiden digitaalisten palveluiden opiskelijoiden kanssa palveluun serveripuolen ja sitä käyttävän responsiivisen käyttöliittymän. Liiketalouden opiskelijat hoitaisivat markkinointia, yrityspuolen opiskelijat lähtisivät tekemään liiketoimintasuunnitelmaa ja niin edelleen. Heidi esitteli Heikille suunnitelman, mitä hän tulisi tekemään muotipalveluun. Heikki arvioi tämän 12 opintopisteen suoritukseksi. Lisäksi sovittiin, että Heidi tulisi Heikin apuopettajaksi 2 kurssille. Siitä hän saisi yhteensä 6 opintopistettä. Lisäksi sovittiin, että Heidi opettelisi kokonaan uuden teknologian ja tekisi yhdessä leirillä tapaamiensa digiopiskelijoiden kanssa pienen pelin Unity 3D:llä. Pelistä hän saisi 16 opintopistettä. Heikki suositteli, että Heidi kävisi suorittamassa MIT:n peliohjelmointikurssista ensimmäiset 5 luentoa ja tehtävää. Jouluun mennessä Heidi oli tutustunut muutamiin oman koulutusohjelmansa opiskelijan paremmin ja ehdotti Heikille, että opettelisi iOS-koodausta ja tekisi yhteen heidän ideansa iPhone-sovelluksen. Heikin mielestä tämä oli erittäin hyvä idea, ja kun hän pikaisesti tutustui iOS-koodauksen haastavuuteen, Heidin kanssa sovittiin, että kurssista saisi 15 opintopistettä. Heikki vihjasi myös Courserassa olevasta laadukkaasta iPhone-kurssista ja sovittiin, että Heidi suorittaisi sen. Lisäksi Heikki vihjasi, että Heikin tuntema yritys Mobi Oy tarvitsisi iOS-mobiilisovelluksen. Jos Heidi haluaisi tehdä sen, hän saisi siitä 12 opintopistettä ja yritys myös maksaisi tekemisestä. 3. vuonna Heikki ehdotti, että Heidi toteuttaisi yhdessä hänen ja erään toisen opiskelijan kanssa iOS-ohjelmointikurssin. Sellaiselle oli kysyntää. Siitä Heidi saisi toteuttajana 12 opintopistettä. Heikki lupasi auttaa hankkimaan kurssille sponsorifirman, joka myös luennoisi ja tuottaisi sisältöä kurssille. Heikki vihjasi, että eräs kollega ja opiskelija pitäisivät projektikurssin pilven käytöstä ja se voisi kiinnostaa Heidiä. Hän saisi osaamistaan laajennettua hyvin. Lisäksi Heidi halusi jatkaa Unity 3D:llä tehtyä peliä 15 opintopisteen kokonaisuutena yhdessä opiskelijakavereiden kanssa. Mistä Heikin työ sitten oikeastaan koostuu? Heikin työ koostuu 25% opetuksesta, 25% opiskelijoiden ohjauksesta, 25% yrityssuhteiden luomisesta ja ylläpitämisestä ja 25% oman osaamisen ylläpitämisestä ja kehittämisestä. Heikin esimiehelle Heikki kollegoineen toimii erinomaisena fasilitaattorina ja asiantuntijana yritysten digitalisaatiohaasteissa. Tästä saadaan myös tuottoisaa laskutettavaa työtä. Heikillä on myös käynnissä muun muassa hanke ohjelmoinnin massakurssista verkossa, joka toteutetaan 250 opiskelijan kurssiyhteistyönä. Tämä tuo ammattikorkeakoululle täysin uutta näkyvyyttä ja uskottavuutta maailmalla ja Suomessa. Palatkaamme lopuksi vielä Heidiin. 3,5 vuoden jälkeen hän lähti työelämään aktiivisena ongelmanratkaisijana ja työntekijänä, joka osaa ottaa vastuuta ja ennen kaikkea kehittää itseään. Hänellä oli myös vahva osaaminen muutamista erityisen ajankohtaisista teknologioista, minkä ansiosta hän työllistyi saman tien. Voisi sanoa, että Heidi on huippuammattilainen itsensä kehittämisessä ja itsetuntemuksessa. Hänellä olisi myös erinomaiset valmiudet yrityksen perustamiseen. Heidi ja Heikki pitävät edelleen aktiivisesti yhteyttä ja tapaavat vähintään kerran vuodessa Heikin omille opiskelijoilleen järjestämässä alumnitapahtumassa.